Digitaaliset pelit on yksi suomalaisten lasten ja nuorten merkittävimpiä ajanviettotapoja tänä päivänä. Jos ajatellaan viihdeteollisesti, niin se on kaikista suurin viihdeteollisuuden muoto. Ja suurin osa suomalaisista lapsista ja nuorista viettää tosiaan aikaansa pelaten. Pelit on kulttuurisesti ja sosiaalisesti tosi iso merkittävä osa lasten ja nuorten arkea ja heidän vapaa-aikaansa. Peleissä tapahtuu paljon tämmöistä niin kuin sosiaalista sitoutumista. Ollaan kavereiden kanssa, vietetään kavereiden kanssa aikaa siellä pelimaailman sisällä. Mutta se pelkkää pelaamista yleensä sitten se aktiviteetti, mitä digitaalisten pelien parissa harrastetaan, vaan sen kulttuurin kautta siihen on syntynyt sitten paljon muutakin toimintaa ympärille. Kun Netari halusi aloittaa striimausta, niin ensin tuli Verkeltä yksi henkilö kouluttamaan ohjaajia. Sen jälkeen ne auttoi meitä tekniikan kanssa, lainasi meille koneen. Ja siitä sai alkunsa niin kuin Netarin nämä pelistriimit, jotka on nyt jatkunut 3 vuotta ja saanut ihan hyvän aseman kentällä. No, Verken avustuksella mä oon esimerkiksi järjestänyt lanit, mikä on aika uskomatonta, koska mä en ymmärrä tietotekniikasta mitään. Ja se on vielä hienompaa, että ne lanit oli menestys, että meillä oli tosi kiva yhden yön kestävä lanitapahtuma. Oikeastaan sitten, jos ajatellaan niin kuin nuorisotyön kautta pelaamista, niin se mikä olisi tärkeää sitten pitää mielessä, että koska se on niin vetovoimainen asia, niin se tarjoaa myös monia erilaisia toimintamuotoja ja mahdollisuuksia siihen, että kuinka sitä voidaan hyödyntää nuorisotyössä. Itse tekee sitä työtä yksin ilman työparia tämän pelitoiminnan suhteen tai digitaalisen nuorisotyön suhteen, niin ja sitten monesti jää silleen niin kuin altavastaajaksi työyhteisössä. Niin sitten kun pääsee vaikka somekämppiin, on se sitten itse vaikka kertomaan tai ihan vaan osallistumaan, niin sitten pääsee jakamaan sitä samaa ajatusmaailmaa ja näkökulmaa muiden työntekijöiden kanssa. Muiden samojen asioiden parispyörivien niin kuin tapaaminen, niin semmoisen organisoiminen, niin se on ollut kyllä tärkeää. Ja sitten tietysti niin kuin oikeastaan en muista, olisiko ollut mitään asiaa, mistä ei ole saanut verkistä niin kuin sitten tavallaan, että jos ei ole itse tiennyt, että mitä tekee, ottaa verkeen päähän yhteyttä, niin kyllä sieltä aina asiantuntijaa vaan saanut. Tai ainakin sitten osoitettu oikeaan suuntaan. On kyse sitten siitä, että perustetaan jotain kerhoa siihen ympärille, tai sitten on joku tämmöinen johdannaiskulttuuri, mistä lapset ja nuoret on innostunut. Tai sitten se voi olla ihan vaikka pelin tekemistä, että lähdetään opettelemaan niitä taitoja, mitä semmoisen tuotteen tekeminen vaatii. Me pystyttiin sparraamaan sitä omaa niin kuin tekemistä. Niin, peilaan. Ja sitten saatiin tietää myöskin niin kuin vähän, että miten tämä meidän toiminta asettuu niin kuin muun Suomen. Tässä liikutaan digitaalisessa nuorisotyössä kuitenkin semmoisella kentällä, että oikein kellään ei ole vastauksia välttämättä, niin mä luulen, että se on se yksi, että sieltä tulee niin kuin semmoista niin sanottua luotettavaa tietoa, jonka varaan pystyy rakentamaan taas käytännön toimintaa paikallisella tasolla. Mulla on ainakin niin kuin itsellä semmoinen niin kuin henkinen tuki. Että kun tämä on niin kuin erään tavalla ollut niin kuin aika tämmöinen projektiivista työskentelyä, että on niin kuin päästy niin kuin eteenpäin ja ollaan saatu kehitettyä omaa toimintaamme, niin kyllä välillä on niin kuin aika raskasta vielä tehdä, niin kyllä semmoinen niin kuin henkinen tuki siihen.